No niin, moro. Tällä videolla mulla olisi oikeastaan tarkoitus kertoakin teille, että kolme parasta ruokaa. Eli siis minkälaisia ruokia mä suosittelen teille syödä. Nyt joku miettii, että itse tehtyä vai valmis ruokaa. No, tässä on vähän sekä että. Itse tehtynä mä tykkään syödä spagettia, jauhelia ja kastike. Erittäin jees. Kakkosena tulee kanapata, eli siis nistipata, mutta kanalla. Eli kana, jauhelian sijasta laitetaan kanaa tähän nistariin. Mutta eihän se silloin nistari, se on premium nistari. Ja listan kolmantena tulee tietenkin kanakastike ja riisi. On erittäin hyvää. Mä suosittelen kaikkia tekemään noita. Ja otetaan vielä ekstra juttu tähän videon loppuun. Valmis ruoka. Kokkikartanon skepariisillä, eli kebabiriisillä. Se on erittäin 5/5. Ei kai mulla muuta. Nähdään ensi videossa. Moikka!